Käydään Lidlissä hakee vähän syötävää. Hampparia, lankkuperunoita. Ainakin syön tänään. Katsotaan mitä muuta keksitään, mutta nyt on jumpat jumpattu ja työt tehty lauantaa aamulta, niin nyt voidaan keskittyä lepäisyyn. Lidlissä on semmosia brioche-sämpylöitä. Tuolla. Tommosia ja käytetään puolet tosta. Tommosia hampparisämpylöitä Lidlistä saa. Tehdään hamppareita, 3 pihveä ja sitten ranuja tai jotakin perunoita, mitä pakkasessa on sen kanssa. Anu tekee tortilla pizzoja ja... Oikein tämmöstä paholaisen hivua. Sontaa. Eikö se ollut jotain semmoista, mitä se oli? Mut se oli semmoista makeeta. Niin on. Se on hyvä. Mutta Anu tekee tortilla pizzoja ja Aade sai luu. Haluut sä toisen luun tänään? Luu. Luu, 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 luu. Teitä varmaan, etkö sä jauhelihaa laitaisit tonnikalaa ananasta juustoa? Mitä sä Aade oot syönyt? Ootko nappuloita syönyt aika pieniä annoksia? Aade, tuu tänne! Ui, Aade saapuu uudestaan! Ui! Mitäs jos mä syön jauhelihaa ja sä saat? Saat. Ota vaan, saat. Vie pois. Tortilapizzat sinne uuniin. Eli ihan tortilapohjalla. Näyttänyt varmaan jollakin videolla aiemminkin. Tortilapohjalla juustoa höysteitä. Tommonen siisti kö pizza kö kö hö. Hyvä, hyvä aviokaveri. Ja salibro. Mä kävin tänään tekemään nopea jumpa. Anu kävi vetää aamupalalla navaan turvaksi ja sit se tuli tekee haukkareita ja vipaareita salille. Se on niin sanottu semmonen paarireeni ennen salia. Mä kävin tekemään muutama sarja. Paarireeni ennen salia. Vai salireeni ennen paaria? Kuka tietää. Miltä näyttää tortillapizzat? No. Niin näyttää. Haluis sä luu? Kepi. Kepi. Oikeesti. Äijä tänään. Otetaan vyötäröympärys ennen ja jälkeen syömistä. Anu tekee vohvelitaikina, niin syö vaniljajätskiä ja gluteenittomana ja vohveleita ja pikkusen jätskiä kaveriksi siihen. Ja mitäs meillä on? Hilloa ja jotain? Pensus. No on sitä jotain karamellikastiketta jäänyt ainakin. Laitetaan sitä ja... Se on semmonen pikku jälkkäri. Vähän voittaa ekstra. Muistakaa ihmiset, vaikka treenaatte kuinka tavoitteellisesti, kaikessa syömisessä ei pidä olla kyse siitä, että se on tavoitteellista. Ei kannata hommata itselle ongelmaa hyvästä jutusta, eli liikunnasta ja terveellisestä syömisestä. Välillä voidaan vaan syödä ja nauttia elämästä. Se on hyvin tärkeetä meille itselle, meidän mielenterveydelle, meidän parisuhteelle ja vaikka jos teillä on lapsia, niin niiden kanssa kun te vietätte aikaa, ettekä ole liian neuroottisia se homman kanssa, niin se elämä kiittää kyllä. Mutta totta kai se vaatii tavoitteellista kurialaista syömistä suurimman osan ajasta, mutta välillä on hyvä vaan relata. Tää on se päivä, kun syö ja rentoudutaan. Jos joku ei ole samaa mieltä näistä, että pidetään tämmönen päivä, että syö vähän vapaammin, niin mulle se on ihan ok, tehkää mitä tykkäätte. Mutta tiedostakaa myös se, että jos kunto on huono ja teidän kehon koostumus on semmoinen kuin haluaisitte, niin yleensä syömisessä on se syy. Eli silloin kannattaa miettiä, että onko järkeä syyä mitään mättöpäiviä. Niissä ei mun mielestä varsinaisesti ole ikinä järkeä, mutta tämmönen vapaampi syöminen, ihan normaali ruoalla niin kuin meilläkin, vähän jotain hyvää, niin se on ihan siistiä ja se palauttaa sen pään siitä fyysisestä, henkisestä rasituksesta ja stressistä, mitä arki tekee yleensä. Jää kahvia. En mä tiedä, juottiko teillä tämmöstä, mutta mä oon tykästynyt. Tarvii tämmösen... Sokeri. Pari tämmöstä, nää on jotain... Minä en tiedä, jotakin makeutta jää. Pari kolme, kun laitetaan vaikka... 3 tommosta kaurajuomaa. Ravistetaan joku... Tässä on 2 kupillista nyt tommoista tummapahtoa oikein jäykkää. Desin verran kaurajuomaa. Herää protskoa, tossa on ehkä 15-20 grammaa. Tää on karamellisuklaamaku, tämmönen joku... Noita... Onks se killeen se oma joku? Tommonen sitten... Ne on sekaasin, sit vetää sauvalla. Ihan lämmintä kahvia. Laitetaan pakkaseen sit hetkeksi. Tää ei oo niinku semmosen hätää se ihmisen. Hataa se ihmisen juomu, mutta... Sitten laitetaan... vaikka tommoseen.
kupilla ei ole väliä. Tää on vähän tämmöstä vaahtomaista. On sillä väliä. Mulla on väliä. Pitää olla tuo Iittala iso. Sulla pitää olla Iittala. Sä itse asiassa juot tosta aina kahvi aamulla. Pitää olla tuo iso muki. Muuten mököydyt täysin. Sä joskus laitat mulle pieneen mukiin, niin mä en tykkää. Sä kiukki. Sit laitetaan tonne pakkaseen näin. Laitetaan ne tonne jäätymään. Vähän aikaa sen verran, että se viilenee ja menee kylmäksi. Sitten otetaan se pois ja laitetaan jääpalat sekaan. Siitä tulee semmoista vähän niinku kermasta vaahtoa. Tosi hyvää, mutta sitten kun mietit, että tuossa on karjoomassa joku 67 kaloria, jos se nyt ihan väärin muista, niin tesissä kaloreita, eli semmoinen 35 kaloria, 33 kaloria tulee per kuppi. Sitten heräprotsku on 15-20 grammaa. Siinä on se joku 300-400 kaloria, niin semmoinen ehkä 50 kaloria tuossa juomassa. Ja se on pääosin sitten, mitä kaurajuomasta tulee heräprotskusta. Sitten makeutta ja ihan tumma paahtoista kahvia. Kahvia voi käyttää mitä haluaa, mutta tuosta tulee tietysti, kun sitä lantrataan vähän noilla aineksilla, niin kannattaa tehdä aika jäykkää. Mutta annetaan hetki kylmentyä tuossa nyt juua, mutta se on tosi hyvä semmoinen. Maistuu ihan joltain, että ei tässä näin vähän voi niin ylimääräistä olla. Tuo on yksi hyvä keino tehdä tuo jääkahvi. Tykästyttiin siinä Kreikan reissulla. Niin. Jääkahvia ja... Bulla. Ole hyvä. Tein rakkaudella Aadelle. Koko kämmen suu on hölömmä. Tää on hyvä. Tää on semmonen tosi makee. Mut silti semmonen vahva kahvimaku tässä. Ite tykkään. Kovasti. Kokeilkaa mun tehokasta jääkahvireseptiä. Seuraavaksi tehdään ne hampparit ja lankkuperunoita. Tämän näköisiä. Tosi hyviä tulee airfryerilla teräyttää vaan. Aadelle yksi. Vetään nuo halki. Tomaattia, suolakurkkua, jotain tämmöstä väliä teräytetään sinne. Mitä Aada haluaa väliä? Pari tommoista cheddar-siivua jää nyt tonne, niin laitetaan yhdelle sit kolmanteen tommoista ihan 17 pinnasta. Jotain koudajuustoa ja sitten noista pihveistä mä otan jäänkin pyöräyttää kolme, että saadaan kolmelle sämpylä. Eli saadaan kolme hampparia ja sitten nuo ranut tosta. Otetaan kaasupullo tuohon, niin mä lyön grillin tulille. Ei viti jättää tähän auringon porotukseen, kun tässä on varmaan 60-50. Niin lyön tää tähän Chillalailla. Juustot pitää laittaa ennakkoon, koska muuten ne... Kerran koitin silleen, että ne oli noissa papereissa tässä grillin vieressä, niin ne suli siihen muoveihin kiinni nuo zettarit. Mutta tehdään nuo pihvit tossa ja sit kun ne on valmiit, lyö sämpylön väliin. Tää on grilliin sen verran, että ne ruskistuu. Vohvelit tulilla. Herkkuvohveleita. Eikös tää sanota, että ensimmäinen lettu, onko se vohveleissakin, niin vähän kärtsähtää. Menee pilaalle. Äiti sanoo aina, että ensimmäinen lettu menee pilaalle. Sitten jos kaikki menee, niin sitten on tekijässä vika. Aada haluaa syömään, se jää tonne paistovahiksi lasin taakse. Mikä suuttu, kun mä en tee hirveen hienoja näistä hampparipihveistä. Mä teen tämmösiä lettuja vaan. Mä tykkään yksinkertaisesti tämmöstä. Herkkupihvit rupee tekeytyy. Tulee vimoisen päälle. Ihan kuin ravintolassa. Siinä on kolme hampparia ja sitten 500 grammaa perunoita. Sanoisinko, että aika... Kato, siellä on se 200 grammaa jaettuna, sitten juustoa, kahdessa setteriä, suolakurkku, tomaattia, tippa jotain, lipin majoneesia ja sitten veriks ketsuppia. Ja sitten näitä perunoita. Voit laittaa melkein eri lauta sille, että mä saan suolalle viitettyä. Sitten kokista. Zero. Ei oo sillä sinällään väliä, että en sokerin takia juo, mä en tykkää sokerilimsosta. Suosikki sokeriton limsa, Anu tietää, muumilimsa tullut. Ainakin kärkkää sitä saa sokerittomana muumilimsaa. Se on kyllä kovaa kamaa. Vahti on taas paikalla. Paikalla. Saat vähän maistaa tuommoista perunaa. Hienosti, onko ihan täynnä nyt? Et kyllä jaksa ensin. Käydään kattoo alpakoita ja sit käydään Kärkisten sillalla tuolla kahviossa. Se on semmonen kiva kesäpaikka, missä on mukava käydä kahvittelee. Tää on vittumainen kamera. Kuvataan nyt kameraa.
Jos ottaa meistä kuvaa, niin me otetaan siitä video. Julkaistaan se, lähetetään poliisilaitokselle. Niin mä laskutan siitä sitten. Mulle tää kaupungin on sama kuin nää lähiöt. Teksan peli-illat, voitot ja häviöt. Tää on kiva paikka. Me oltiin lasten paikkaa. Mä kävin täällä viime kesänä yhden muistelun kanssa ja nyt mä ajattelin, että mä tuon Heneen katto tänne alpakoita ja... Kyllä on katto, samaa näköä. Lampaita ja täällä on Anu, Hene ja lapset. Tervehdys. Viikset, ne nää karvat aika pitkä. Onko jäänyt vähän heinää suun vielä? Tukka on samanlainen kuin sulla. Kiitos. Minun on pidennyksi. Onko? Tuolta kun mun tukka näyttää. Onko tuolta ennen kampaajaa? Heidille terveisiä. Takaa jalka käy siellä, kohta vetää tennarilla sua. Kato, vetää jabilla leukaa. Lajitoverit. On tässä vähän samaa näköä. Tuo ilme on vähän kuin Aadalla. Kato, siltä lähtee potku. Kohta se vetää tennarilla kiville, kun tässä. Sä oot vähän kuin Aada, kun sä tuijotat. Tulee tommonen yhtä fiksu fiilis susta. Yksi vetää lonkkaa tuolla. Tällä on jäänyt salaatit suupieleen tonne. Syö se ruokas loppuu. Teillä on varmaan aktiivisia päiviä, kun koot syö heinää tällä ja kyttäilee vaan toisiaan. Tuo käy vain tuijottaa jokaista. Se menee jokaisen tähän tulijan luo vaan ja tuijottaa semmosen. Se näyttää, että täällä olen minä, Alfa. Tuo ihan hiilenä tuolla kulmat kurtussa kattelee. Sillä on värjätty tukkakin, sillä on tommonen tupsu tuolla pään päällä. Tuu tänne. Otetaan tuijotuskisaa. Tää tuli. Otetaanko tuijotuskisaa? Räkää sana. Tää on kauhea päristelä. Miten sä syöt ihan liikaa kuitua, oot sä huomannut? Hienot hampaat. Näytä hampaat. Haluis jaluu. Tässä on iloisen näköinen vekkuli. Tää hymyilee koko ajan. Kato Anu. Kato miten iloinen. Kato se hymy. Minä olen reivas. Käytätkö papiljotteja? Eikö tuo semmonen? Tuolla lukee, että... Se on, kun laitetaan, onko se permanentti semmonen? Mietin, että sylkeekö nää sillä vähän varoa, mutta Anu sanoi, että ne sylkee, jos menee samalle ruokakupille. Mutta täytyy sanoa, että ei nyt tee tuota heinää kyllä mieli yhtään. Täällä lukee näitten nimiä. Nää on ihan kuin itse koittaa ilman jotain filtteriä ottaa selfie itse samaan näköinen. Tolta näyttää, sit kun heittää filtteri, niin muuttuu normaali. Täällä on Ferrari on tuo, se on nopea. Tuo on kuva sun ilme. Tuo, tossa on saa vähän just kun oot bondannut tukaa Heidiltä tuot. Miltä näyttää? Aivan näin. Eikö on vähän kuin Anu tuo, kun blondattu tukka? Hymy on. Tuossa on tummalla. Tuo on vähän kuin mä oon ottanut aurinkoja. Päässyt pälvi kasvamaan tuolta. Tuossa pitäisi olla tyhjä kohta vaan. Meistä tuli kavereita, sä seuraat mua koko ajan. On kyllä hauska paikka. En oo ikinä käynyt, vaikka tää on tässä Korpilahen jälkeen. Varmaan tällä suunnalla Muuramessa Korpilahella asuvat on käynyt tässä. Mutta lapsillehan tää on tarkoitettu. Mun mielestä nää on ihan hauskaa tälleen kesäpäivänä tulla. Meidän naapurissa oli lampaita, kun mä olin pieni. Täälläkin on. Työ haisette paljon enemmän skeidalle kuin nuo äskiset. Lähtis sä meille, Aadan kaveriksi? Tulisitko meille mukana? Otetaan Teslan kyytiin sut penkille. Totteleeko nää? Tule! Tule tänne! Saat ruokaa! Onko nälkä? Ei ne tottele mua. Täällä on tarinat kaikista ja nimeet. Helmi on kiltti tyttö. Eihän nää on kyllä niin samannäköisiä, ei näitä erota, paitsi noista väreistä sitten tuolta näkis. Laitetaanko tommonen meidänkin ulko-oveen? Joo. Kerrotaan se nyt. Aada on kiltti. Käydään hörppäsen kahvit tosta kärkistä sillakahviosta tohon sillakupeeseen kaffelle. Se olisi kyllä joskus vielä... Seuraavassa kodissa sitten niin järven rannalla ja semmonen kunnon veneen laituri siihen ja siihen joku jetti tai semmonen nopea vene, millä voi lähteä kesäänsä. Suomessa on vaan se ongelma, että kun kelit on yleensä kuukauden vuodesta hyvää, niin onko se sitten järkevää? Nyt olisi kiva lähteä tänne Päijänteelle kesäpäivänä. Niin. Laittakaa joku, jos tiedätte noita jettivuokrauksia, on jotain tuttuja, niin voitais vaikka ottaa päiväksi tai muutamaksi tunniksi semmonen tässä kesäaikana lainauksia, niin päästäisiin ajelulla Jyväsjärvelle tai johonkin Jyväskylän alueelle. Voidaan tehdä siitä vaikka joku video sitten. Jotain tämmöstä, jos tiedätte jotain hyvin. No niin, Aada. Mitäs tuumaat, jos mennään uimaan? Lähtisit sä uimaan? Lähetä. Tuu.
Aada alkaa oppia tähän Teslan kyytiin tuloakin se. Se hyppäs tonne nytte ekaa kertaa, kun sanoi, että lähdetäänkö uimaan, niin saman tien loikkas takapenkille. Tässä saa tälleen penkit laitettu, että se mahtuu tuossa takapenkin tai jalkatilassa ihan hyvin pötkyttää ja istuu. Lähdetäänkö Aada uimaan? Haluat sä uimaan? Mennään ottaa kunnon uinnit. Lähdetään tonne Palokkajärvelle etsiä uimapaikka. Tuossa ainakin yksi löydettiin, kun käytiin äsken pyöriin vähän ja etsiä paikallisia uittopaikkoja. Niin lähdetään uittaa Aatamia. Näette miten liekeissä se on. Tää jos joku tykkää uimisesta ihan törkeenä. Mä oon se uimaan. Hieno tyttö, tuoppa tänne lelu. Ui, ku hienosti. Sä et halua luopua lelusta. Tuo tänne. Sun heitetään lelua. Vähän murisee kyllä. Niistä se rupeaa murisee, kun otat elustakin. Irti. Mä heitän Anulle suoraan. Vähän oli innoissa. Tuo kyllä tykkää uimisesta niin paljon. Oliko mukavaa? Tekee nivelillekin hyvää. Siinä oli hyvä uimapaikka. Tässä Kärkkäisen kupeessa. Kertokaa täällä Puuppalan Palokkasuunnalla hyviä koiran uittopaikkoja. Missä ainakaan tietysti olisi sitä sinilevää. Ilmeisesti on nyt ollut sitä, kun lämpöisiä kelejä, niin jonkun verran, että saa vinkata hyviä paikkoja. Nyt käytiin tässä, tää on niinku Kärkkäisen kupeessa tässä. Tämmönen niin sanottu spa-päivä Aadalle. Se kuivataan ja sitten föönataan illalla. Toisaalta se voisi tulla saunaan istuun, vaikka se onko? Tää tykkää, kun tää rapsutellaan tälleen pyyhkeellä. Oi, onpa kiva. On kyllä ollut kerta kaikki sen mukava tää. Sitä harmi, kun ei oo tässä hirveen lähellä nyt uutta kotia, uittopaikkoja, mutta nyt löydettiin tästä Kärkkäisen kupeesta tämmönen uittopaikka. Muistaako Anu, mikä tää nimi on? En tiedä. Eikö tää Palokkajärveetään kuitenkin, mutta tässä niinku Kärkkäisen takana tulee ison tien yli. Ja, Aada on nyt, siellä on tyytyväinen kylpyläasiakas pyyhe harteilla ja vähän kaiken näköistä taas koitin koota tuohon teille. Ja toivottavasti tykkäsit videosta, jos tykkäsit, niin muista peukuttaa ja kommentoi ja autetaan algoritmia, autatte kanavaa kasvamaan. Ja mahdollisesti ensi viikon puolella saadaan, tai seuraavan viikon, en lupaa varmasti päivää vielä, niin saadaan myös vieraan kanssa uutta videoa. Ja jos kun katsoit videoja, oikein mukavaa kesän jatkoa kaikille. Toivottaa Hene, Anu ja meidän varatoimitusjohtaja Aatami.